Ja huomenta kaikille. Me laitetaan hei tota tallennus päällä. Me tallennetaan nämä puheenvuorot ja sitten puheenvuorojen jälkeen katkaistaan tallennus ja sitten voitte vapaasti esittää kysymyksiä, niin ei tallenneta sitä osuutta. Ja sitten taas laitetaan tallennus päälle, kun alkaa sit seuraava asiantuntijapuheenvuoro. Näin. Ja sitten puheenvuoron saa tosiaan, kun nostaa joko käden ylös, ja jos ei huomata, niin sitten avaa mikrofonin ja esittää kysymyksen, niin saadaan sitten. Me kuullaan se sitten. Ja tällainen me laitetaan kaupungin YouTube-kanavalle ja jaetaan sitä sitten meidän Huittisten elinkeinotoimen Facebook-sivuilla tallenteita myöskin, niin päästä katsomaan vaikka jälkeenpäin, jos jäi joku asia mielen päälle, että miten menikä. Mutta hyvä. Me voitaisiin aloittaa sitten tämä tilaisuus. Eli tervetuloa meidän maksuvalmiuksia näkyvissä, miten ohittaa karikot -tilaisuuteen. Ja miksi me tällainen aihe tai otsikko valittiin oikeastaan meidän tilaisuudelle, niin oli se, että ollaan huomattu, että usein vähän liian myöhään otetaan tai ruvetaan reagoimaan niihin maksuvaikeuksiin ja sitten on jo tavallaan osa niistä työvälineistä jo sellaisia, että ei voidakaan käyttää, niin halutaan herättää vähän siihen, että reagoidaan tarpeeksi ajoissa siihen maksuvaikeuksiin. Ja mä oon saanut tänne tänään hyviä asiantuntijapuheenvuoroja, yhteistyökumppaneita Satakunnan osuuspankista ja Finveralta ja Satakunnan yrittäjistä. Ja yhdessä me nyt yritetään avata tätä aihetta teille. Näin. Mut lähdetään ensimmäiseen puheenvuoroon. Meillä on nyt Satakunnan osuuspankista Taneeli Järvinen täällä linjoilla. Ja aiheena, että miten ohittaa nämä karikot pankin näkökulmasta. Ole hyvä, Taneli. Huomenta vaan kaikille. Ja tosiaan niin Taneli Järvinen täällä Satakunnan osuuspankista äänessä. Ja mä tuosta pistän kameran pois päälle. Mies on nähty ja siinä ei ole mitään sen kummempaa näkemistä. Niin pistän tuosta materiaalin jakoon. Näkyykös diakuva nyt siellä? Joo, näkyy hyvin. Joo, selvä. Eli maksuvaikeuksia näkyvissä ja tosiaan tärkeä varsin ajankohtainen aihe tosiaan niin kyseessä. Ja no oikeastaan lähtökohta, niin kuin Riikka tuossa hyvin alustikin, niin se, että jo siinä vaiheessa, kun on odotettavissa tai saattaa olla näkyvissä, että voisi olla odotettavissa maksuvaikeuksia, niin siinä kohtaa on hyvä olla yhteydessä siihen omaan pankkiin. Pätee varmasti ihan, olkoon asiakkaan pankki mikä tahansa, niin se on ihan hyvä toimintatapa. Ja ainakin sillä tavalla tämä tosiaan niin EKP:n valvonnan alla olevat pankit ainakin, niin tosiaan niin lyhennysvapaiden, tälle takautuvat lyhennysvapaat, mitä joskus niin sanotusti ennen vanhaan saattoi vielä tehdä, niin tänä päivänä ne on niin, että ne ei onnistu, että sen takiakin on hyvä sitten olla ajoissa liikenteessä. Ja just niin kuin Riikka sanoi, että mitä aikaisemmin ollaan liikkeellä, niin sitä suurempi on sitten se keinojen valikoima. Ja siinä on nyt listattuna, käydään tuosta sitten vähän läpi tosiaan, niin erilaisia vaihtoehtoja, mutta keinoja on tosiaan monia. Se voi olla myös näiden yhdistelmää, eli voi olla lyhennysvapaita, kevennettyä maksuohjelmaa määräajaksi. Sitten tietysti pystyy myös sen lisäksi, että pankin kanssa sopii, niin laskuttajat ja verottaja on myös sellaisia, minkä kanssa voi sopia järjestelyjä. Ja sitten tietysti omistajan lainat yritykseen on myös yksi erittäin hyvä keino. Myöhemmin tuossa näytän vielä, että se on niin kuin tällä rating mielessä niin on niin kuin erinomainen keino. Sitten tietysti ihan käyttöpääoma rahoitusyritykselle voi olla myös
mahdollinen ja sitten tosiaan osittainen omaisuuden vapaaehtoinen ja hallittu myyminen, ja tässä tietysti korostetaan sitä sanaa hallittu myyminen, että silloin kun se on etukäteistä ja suunnitelmallista, silloin se sen lopputulos on sitten niin kuin sen yrityksen kannalta erittäin hyvä. Ja tietysti liiketoiminnan sopeuttaminen on sitten yksi mikä voi olla sitten osana noista. Mutta lyhennysvapaista, jos nyt lähdetään sillä tavalla, että kuukaudesta vuoteen kaikkea on tullut tosiaan tuossa nähtyä, että yleisemmin se on 3-6 kuukautta, että toi kuukauden lyhennysvapaan hakeminen, niin se on loppujen lopuksi ihan niin, että kannattaa melkein enemmän sitten, jos hakee, niin hakea useampi kuukausi. Sitähän ei tarvitse välttämättä kaikkia käyttää, mutta jos tehdään kuukauden lyhennysvapaa ja todetaan kuukauden jälkeen, että eihän tämä nyt riittänytkään, niin tavallaan joudutaan menemään sama prosessi alusta loppuun, eli ei ole välttämättä sitten järkevää. Mutta tänä päivänä tosiaan, niin jos mennään yli 6 kuukauden lyhennysvapaisiin, niin yleensä sitten syy on joku varsin poikkeuksellinen, että siinä sitten on jotakin tosiaan, niin sellaista tiedossa, missä se sitten on niin kuin perusteltua se tosiaan, niin se vuosi sitten. Mutta tosiaan niin sanotaan yleisin melkein taitaa tuo 6 kuukautta olla, ja niin lyhennysvapaan aikana niin luotosta sitten maksetaan vain korkokulut, ja tosiaan sanotaan näin, että jos yritys lyhennysvapaita ei noin ole aikaisemmin pyydellyt, niin kyllä sen voisi sanoa, että melkeinpä aina kyllä tosissaan saa, että ja tosiaan niin mahdollisuus, siinä on kuitenkin ylimääräisiä lyhennyksiä, jos esimerkiksi tehdään puolen vuoden vapaa, niin jos se tilanne ei olekaan niin paha, mitä on ajateltu tai korjaantuu nopeammin, niin mikään ei estä tekemästä ylimääräisiä lyhennyksiä sille luotolle. Eli silloinhan päästään ihan samaan lopputulokseen, kun korot menee niin sanotusti automaattisesti, niin tosiaan kun tekee manuaalista lyhennystä, niin sillä pääsee sitten samaan lopputulokseen. Se on mikä on hyvä huomioida lyhennysvapaissa, että siinä sitten yleensä edellytetään pantinantajien ja takaajien suostumusta, että se on myös sitten niin, että niiden tietämättä näitä ei tänä päivänä sitten tehdä. Ja mikäli sitten on lyhennysvapaita aikaisemminkin tehty, niin sillä voi tietysti olla sitten lainamarginaaliin vaikutusta, että se voi silloin marginaali sitten, kun riskikin on kohonnut, niin se voi sitten muuttua, mutta jos yritys nyt ei vapaita pahemmin ole käyttänyt ja lyhennysvapaata sitten tarvitsee, niin eipä siitä silloin rokoteta, mutta jos se on niin sanotusti ketjuttunut, niin silloinhan se voi olla näin, että lainan marginaali ei vastaa siitä todellista riskiä. Ja se, mikä on hyvä huomioida, että lyhennysvapaa, niin tähän yrityksen rating-luokkaan voi vaikuttaa, eli huvikseen ei kannata vapaita hakea. Tässä nyt oli hyvä esimerkki, kun oli nämä koronavapaat sillä tavalla, että sitä tosiaan oli niin, että siitä ei peritty kulua, niin tuli jonkun verran puheluta, missä oli, että voitaisiin tehdä, ja sitten kun keskusteltiin, että tarviiko, niin no itse asiassa no en kyllä tarvi, mutta kun se on ilmainen, niin tehtäisiin, niin sitten just tämä toinen asia, että sillä voi olla vaikutusta siihen yrityksen ratingluokkaan, että ei sitä nyt huvin vuoksi kannata sitten tehdä. Ja yleensä sitten niin kuin lyhennysvapaan edellytyksenä se, että siinä olisi ainakin näkymä siitä, että tilanne voisi parantua sen vapaan aikana tai sitten tosiaan niin ainakin hyvin pian sen vapaan jälkeen. Eli tavallaan se, että lyhennysvapaan tekeminen niin, että jotta nähdään, että se ei johda mihinkään, niin se ei välttämättä ole sitten niin kuin ainoana ratkaisuna järkevää, että siinä sitten yleensä edellytetään jotain muutakin toimeen. Ja tietysti se, mikä on hyvä muistaa, että jos on lyhennysvapaita päällä, niin kyllä silloin saa olla erittäin hyvät perustelut, että tehtäisiin jotakin uutta luottoa sillä hetkellä. Esimerkiksi, että päättäisit investoida johonkin koneeseen tai näin, niin jos on jo niin sanotusti sen takia, että maksukyky on piukilla, niin tehty lyhennys
vapaata, niin se uuden luoton myöntäminen ei välttämättä ole sitten kovinkaan perusteltua siinä kohtaa. Ja lähtökohtaisesti, kun lyhennysvapaita lähdetään tosiaan niin tekemään ja hakemaan ja neuvottelemaan, niin silloin on hyvä olla ajantasainen tilanne siitä yrityksestä, että tilinpäätöstä ja väliajoa, että niitä on hyvä sitten tilitoimistosta jo hommailla, eli ne ihan jo sääntelykin takia tarvitaan, mutta se on ihan hyvä semmoinen tosiaan, niin mitä sitten katsotaan. Ja tietysti se, mitä tässä vahvasti aina suosittelen, kun lähdetään lyhennysvapaita tekemään tai yleensäkin miettimään kevennettyä ohjelmaa tai muuta, että kannattaa todella tarkkaan budjetoida ja laskea auki sitä tulevaa, koska se aika, minkä siihen käyttää, niin ei todellakaan mene hukkaan, vaan kyllä sillä yleensä on aina se, että mitä enemmän sitä yrittäjä laskeskelee, että mitä eri keinoilla saadaan tosiaan aikaiseksi, niin yleensä sen parempi se lopputulos on. Et siinä on sitten kuitenkin, voi olla jotain kuluja, mitä esimerkiksi on niin sanotusti turhia tai näin. Kevennetty maksuohjelma on myös yksi keino. Se voi olla yhdessä lyhennysvapaan kanssa tai sitten ihan pelkästään omana ratkaisuna. Eli tehdään määräajaksi luotolle kevennetty maksuohjelma. Voi olla esimerkiksi puolitettu lyhennys tai jos on useampia luottoja, niin maksetaan vain jotain tai joitain luottoja ja osa luotoista on koroilla. Ja yleensä tehdään puoleksi vuodeksi tai vuodeksi, mutta voi olla myös sillä tavalla, että jos on hyvä luotohoitohistoria, voidaan tehdä pidemmäksi aikaa. Hyvä esimerkki tällaista pidemmäksi ajaksi, niin jos on tehty vaikka joku kertamaksunen luotto ja sitten todetaankin, että ei pysty, niin tehdäänkin siihen sitten maksuohjelma vaikka 2 vuodelle. Niin siinä on esimerkki siitä, että milloin sitten taas mennään pidemmäksi aikaakin saatetaan tehdä. Ja kevennetty maksuohjelma on niin kuin pankkiin päin positiivinen signaali siinä kohtaa, kun maksuongelmat on pitkittyneet, niin tosiaan se, että on sitä luotonhoitohalua tosiaan, niin silloin yleensä aina sitten pystytään, että voi olla hyvin pienikin osa, mitä niin kuin maksetaan, mutta se on niin kuin sillä tavalla osoitus siitä, että tosiaan niin uskoo siihen toimintaan on, ja silloin on pankinkin helpompi, vaikka on ollut jo noita maksuohjelman muutoksia aikaisemminkin, niin edelleenkin sitten suostua. Ja tosiaan niin sellainen, mikä sitten pitkittyneissä tilanteissa yhdistettynä näihin kevennettyyn maksuohjelmiin saattaa olla, että voidaan sopia sitten yhdessä esimerkiksi jonkun tuottamattoman vakuuskohteen myynnistä tai näin, että saataisiin sitä velkakuormaa pienemmäksi ja saatais sitten se velanhoitokyky sellaiselle tasolle, että monesti sitten voi olla esimerkiksi kuluissa niin iso säästö, että se ratkaisee jo siitäkin sitten se pidemmän ajan tosiaan niin toi luotohoito. Muita sitten tietysti niin sen lisäksi, että meidän kanssa niitä lyhennysvapaita ja kevennettyä ohjelmia voi tehdä, niin kannattaa myös sitten tietysti laskuttajat, rahoitusyhtiöt ja verottaja, niin myös sitten hyvissä ajoin olla yhteyksissä. Et nämä on aina myös sellaisia asioita, kun tehdään lyhennysvapaata tai kevennettyä ohjelmaa tai sitten tehdään käyttöpääomaluototusta liittyen maksuvaikeuksiin, niin kyllä meidän niin se kokonaistilanne täytyy selvittää, että silloin aina mitä tosiaan niin paremmin yrittäjällä tai yrityksellä on nämä niin kuin esittää, että tonne on ton verta piikissä, tonne ton verta ja sitä maksetaan toi ja ton verta, niin sen parempi aina sitten se lopputulos on. Ja tosiaan niin tuossa nyt oli vielä mitä tuosta omaisuuden osittaista vapaaehtoista myynnistä, niin tosiaan sillähän on sitten se velkakuormaa vähentävä tosiaan niin ominaisuus ja myös sitten se kulusäästö ja omaisuus sitten tuottaa paremmin. Ja sitten tosiaan nämä vapaaehtoisilla kaupoilla, niissähän aina saadaan huomattavasti parempi hinta siitä yrityksen tai yrittäjän omaisuudesta, mitä sitten taas menisi perinnän kautta. Eli justiinsa tämä, että jos on vaikeuksia tiedossa, niin toi kannattaa olla sillä tavalla
mieluummin etukäteen, kun sitten jos oikein pahasti käy, niin sittenhän noin yleensä kauppahinnat niin on todella murto-osa siitä, mitä siitä oikeasti vapaaehtoisella kaupalla olisi voinut saada. Sitten tietysti kannattaa ihan sitäkin miettiä. Liiketoiminnan on sitten taas sitä myyntiä, että jos joku liiketoiminnan osa ei tuota, että kannattaako sitä sitten harjoittaa. Että välillä tulee vastaan tapauksia, missä liikevaihto saattaa radikaalistikin myynnin takia tipahtaa, mutta kas kummaa, kannattavuus muuttuu kuitenkin paremmaksi. Eli näissä tilanteissa, kun sitä budjetoinnin ja muuta, niin kannattaa käydä tarkkaan erinäköiset asiat sieltä lävitse, niin yleensä sitten aina näillä toimilla on myös sitten parempi lopputulos. Luotottaminen myös tosissaan voi olla mahdollista, vaikka maksuvaikeuksia olisikin, eli tässä nyt koronan aikaankin on jokuisia käyttöpääomaluottoja tehty, ja joskus se voi tietysti myös olla se tosiaan, että on jotakin maksuja tiedossa, että on tulossa tulovirtaa, mutta se tuleekin vasta sitten vähän myöhemmin, mutta on siis varma saaminen, niin silloin tosiaan käyttöpääomaluotto voi olla ihan hyväkin ratkaisu. Ja tosiaan niin se yleensä niin kuin luototuksen perusteena, niin se, että toiminta on ollut ennen noita vaikeuksia, niin kannattavaa. Ja sitten näkymä siitä, että se toiminta voisi uudelleen olla kannattavaa, tai voihan se olla myös niin, että tosiaan niin maksuvaikeuksia voi olla silti, vaikka toimintakin olisi kannattavaa, että jos se rahan kierto esimerkiksi on sellainen tosiaan, että on vaikka joku urakka, mistä tuleekin sitten aika lailla takaperoisesti se niin kuin tulovirta sisään, mutta joutuu tekemään isoja hankintoja, niin silloin sitten tosiaan niin käyttöpääomitus on ihan järkevä. Mutta sitten jos tosissaan välillä niin kuin sellaisessa tilanteessa, että on sitten näkyvissä ihan selkeästi jonkinmoista riskiäkin, niin voi olla mahdollisesti sitten tarvetta riskin jakalle, kuten Finvera. Ja sitten tosiaan niin toi mikä tietysti pankeilla on, niin eihän me sinne Finveraan sellaista pyydetä Finveraa takaamaan, mihin me emme itse usko. Eli tosiaan niin se tosiaan kannattavuus on se tosiaan, mikä pitää olla ollut tai sitten ainakin näkyvissä, että se voisi olla uudelleen kannattavaa, niin siinä, että voidaan niin kuin riskin jakaa ja sitten muutakin hakea. Ja sitten on tietysti on EIR-takaus on semmoinen, missä ollaan mukana, että niitäkin on sitten mahdollista hyödyntää, mutta tosiaan kaikissa on yhteisenä nimittäin se, että siellä pitää olla niin kuin näkyvissä se tosiaan, että miten se kannattavuus sieltä sitten takaisin olisi sopivalla tasolla. Tietysti käyttöpääomituksessa se, että velkakuorma siellä yhtiöllä tai yrityksellä sitten lisääntyy, ja sitten se velan lisäys saattaa sitten jarruttaa yrityksen kehittämistä, jos siihenkin liittyy sitten rahoitustarpeita, että käyttöpääoma kumminkin on sitten sellainen, että jos sitä otetaan, niin maksetaan esimerkiksi 2 tai 3 vuodessa pois, niin tietyllä tapaa se voi sitten syödä vakuuksia, jos tulisikin jotain kehitystarpeita, niin sitä kautta sitten. Sen sijaan omistajan luotottaminen on melkeinpä aina mahdollista, eli sitten lainataan omistajalle se raha ja omistaja sitten sijoittaa yritykseen sen rahan ja sillä saatetaan sitten vankistaa sitä omaa pääomaa, ja se on niin kuin rahoittajalle vaikeuksista huolimatta niin erittäin hyvä merkki siitä sitoutumisesta, ja sitten tosiaan niin tästä reitingistä kun mainitsin, niin silloin tosiaan niin kun vieraan pääoman määrä ei sitten siinä määrin nouse, niin on sitten tosiaan niin päin, että se reitingi ei lähde huononemaan. Ja tosiaan tuosta reitingistä nyt muutaman kerran olen jo tässä puheenvuoron aikana maininnut, niin eli rating, sillä voisi oikeastaan tiivistää, että rating on ikään kuin luokitus, millä arvioidaan yrityksen joutumista niin maksukyvyttömäksi tietyllä aikaa. Ja tosiaan hyvä esimerkki, niin vaikka nyt Suomen asiakastieto on sellainen
esimerkiksi Riitta ja tietysti montaa muuta on, mutta sellainen paljon käytetty. Ja sitten nämä toimijat just maksutapatietoja myös sitten keräilee, eli niiden merkitys on kasvanut koko ajan, ja tämä korona on yhä edelleen sitä vahvistanut näiden merkitystä, eli se, että minkälaiset maksuehdot tuut saamaan ja vaaditaanko pankkitakauksia johonkin maahantuelle tai muuta, niin jos on maksutapatiedot niin sanotusti pielessä, niin aivan taatusti vaaditaan. Mutta jos on positiivinen maksutapa ja rating on kunnossa, niin yleensä on aina paremmat mahdollisuudet sitten neuvotella niin kuin yrityksen kannalta järkevät maksuehdot ja vakuusvaateitakaan ei välttämättä sitten ole. No, miten se pidetään se rating ja maksutapa kunnossa? Se on loppujen lopuksi aika yksinkertaista hommaa, eli laskut maksettaisiin eräpäivänä, ei sen jälkeen, jos on tosiaan niitä tiedossa, että nyt ei pysty tästä selviämään ihan tässä eräpäivässä, niin ole laskuttajaan etukäteen yhteydessä, sovi poikkeava maksujärjestely. Ja tosiaan niin se, että ei turhia lyhennysvapaita, myös sit se, mitä valitettavasti vielä näkee, että voi olla tapauksia, missä yrityksellä on 100 000 tilillä, mutta maksetaan edelleenkin kerran kuukaudessa laskut pois, niin silloinhan siellä on iso osa sellaisia, mitkä menee myöhässä, eli tehdään ihan turhaan tällaista niin kuin maksutavan huonontamista, ja niillä on vaikutuksia tähän reitinkiin kyllä sitten. Omistajan lainat yritykselle toki on aina sitten sellainen, mikä tosiaan helpottaa reitinkin ja maksutavan kunnossa pitämistä, ja sitten sellainen, mikä tosiaan näihin tosiaan sitten, jos vaikeuksia tulee, että keinojen määrä on tosiaan niin mahdollisimman laaja, niin se, että yrityksen kannattaa antaa tehdä myös tulosta, ettei aina tosiaan pumpata se tulos nollaa, vaan se, että kun on positiivisia tilikausia siellä alla, niin silloin on myös helpompi tehdä vaikeuksien sattuessa niin erinäköisiä kevennettyjä ratkaisuja. Ja tosiaan niin myös se, että myös puskureita on hyvä jättää. Korona on ollut hyvä esimerkki, että on tullut vastaan yrityksiä, millä puskurit on syöty viikossa, ja on tullut vastaan yrityksiä, mitkä voisi vaikka vuoden olla niin, että toi noin, niin ei latiaka tuu niin sanotusti sisään. Eli puskurien kasvattaminen kannattaa pitää sillä tavalla mielessä, että olisi ainakin jonkunmoinen, että ihan joka asiasta ei aina tarvitse sitten lainalla tai lyhennysvapaalla selvitä, että se kyllä ihan varmasti sataa yrityksen laariin sitten, että ottaa sellaisen, että niitä koittaa pitää jemmassa sitten. Olisiko sillä tavalla kysymyksiä, mitä tulisi tota noin, mieleen näihin liittyen? Tai onko siellä noussut